Moikka! Tervetuloa mun uuden videon pariin. Tällä videolla mä lähden siis Ilarin kanssa Thaimaahan, joten tervetuloa seuraamaan tätä videota. Katsotaan mitä tästä tulee. Pakkaukset rupeaa olemaan valmiina ja me lähdetään nytten lentokentälle. Olemme aika paljon myöhässä aikataulustamme, mutta se ei haittaa. Nyt lähdetään. Saavuttu nyt Uberiin. Oli aikamoinen sääntö, me mennä bussilla, mutta täällä nyt on vähän jotain, että bussi ei ikinä tullut niin. Olemme vihdoin. Emme odottanut kun ehkä tunnin. Me nyt ollaan täällä lentokentällä. Hirveä säätö ollut ja aika monta nälkäkiukkua jo takana, mutta nyt mennään syömään lounasta kello 3. Saavuttiin Burger Kingin, koska ei täällä oikein ollut mitään muuta ja nälkäkiukku on todellinen. Nyt olemme matkalla lentokoneeseen. Ollut hirveä säätö, mutta nyt on vettäkin mukana. Meidän ensimmäinen lento siis kestää 7 tuntia. Sitten meillä on vaihto. Koitetaan nyt eka selvitä sinne lentokoneeseen. Boarding alkaa. Mä laitan sinusta nää piettejä streikit. Odotetaan nyt tässä lentokoneeseen pääsy. Istumme lattialla. Ei ole mulla tilaa. Saavuimme lentokoneeseen. Tää odottaa tässä vielä aika kauan, koska on jotain ruuhaa jossain. Niin ei päästä lähtemään. Nyt lähtee. Toivottavasti ehditään vaikka lennolle. Ilmassa. Mua jännittää. Ei. Nyt lähtee ruokaunboksaus. Mulla on riisiä ja anoo. Larilla on laktooston, niin näyttää vähän huonompaa. Tää on oikein kunnon tomaattikastikkeet ja kaikki. Mulla on näyttää paremmat. Mulla on tämmönen pastasalaatti. Mulla on samanlainen. Miltä maistuu lentokoneen valkoviini? Miltä? Niin. Ei oikeesti ihan hyvä. Tämmönen laimea. Se voi johtua siitä, että kun lentokoneessa makuaisti on huonompi kuin maassa. Ja kattokaa, kun iso pullo Ilari sai. Mulla on sitten tämmönen seuraavainen tää matkaa. Jäljellä näin 2 tuntia, siis ekaa lentoa. Sen jälkeen siirrymme seuraavaan lentoon. Huhu. Olemme saapuneet Dohaan ja nyt me etsitään meidän jatkolentoa. Kello on siis hirveän paljon yöllä, joten vähän väsymys painaa, mutta kyllä tää tästä. Ja mun iskä siis sanoi, että tää on yksi maailman hienompi lentokenttiä kaupunkeja ylipäätään, joten nyt selviää, että onko tämä lentokenttä mistään kotoisin. Ja meillä on vain 2 tuntia aikaa. Ei ole edes sitä aikaa. Niin, et ei nyt hirveästi aikaa kierrellä, mutta ehkä tälleen yleisfiilis. Alle tunnin päästä nukuttiin. Nukuttu ehkä 2-3 tuntia, pitkä päivä tulossa. Hän jatkaa nukkumista edelleen. Me ollaan siis saavuttu nyt Bangkokkiin ja ollaan varmaan 1,5 tuntia sitten taksia. Tästä ei tule siis yhtäkäs mitään, kun ei ole tietenkään nettiä. Ja täällä on niin hässlingiä, että me ollaan ihan pihalla kaikista, mitä täällä oikein tapahtuu. Me ollaan ehkä oikeisiin paikkaan menossa. Ja siis jos tuolla pihalla on noin kuuma kuin äsken, kun me käytiin siellä, niin huhhuh. Mulla on vähän liikaa vaatetta. Pääsimme nyt taksiin. Sähköauto. Joo. Täällä on ihan sikakuuma. Siis aivan järkyttävän kuuma. No, mä ajattelin, kun tuolta tulee niinku ulos, sit välissä se tuule tuossa kopeessa on niinku tosi kuuma. Suomessa tuli tää ulos. Mä ajattelin, että milloin se ilmavirta tulee, ettei tää tuulekaan. Tää on ihan... Joo, mä oon ihan hikinen. Mut nyt yritän löytää hotellille. Sinne on kai joku 40 minuuttia matkaa. Aika silleen paljon, mutta toivottavasti ei ihan rahasteta. Saavuimme hotelliin. Meillä on tämmönen ihan perus kiva hotelli. Ei mitään ihmeellistä tässä hotellissa. Kello on siis jotain 4 tätä aikaa päivällä ja seuraavaksi me mennään syömään jotakin. Me ollaan molemmilla jo aika kova nälkä. Joo, käytiin äsken suihkussa, kuten ehkä huomaa, koska ollaan tuolla lentokoneissa oltu aika monta tuntia, niin tekee ihan hyvää. Nyt me lähdetään ravintolaan. Joku mitä iskä sanoo, että on kehuttu. Tässä vaan chillisti 1100 euroa mukaan ja menoksi. No laitetaan tuo 10 000 takaisin tonne. Lähdettiin nytten kunnon turisteina etsimään ruokapaikkaa. Kunnon säätö on kyllä ollut tämä koko alkumatka, mutta katsotaan mitä tästä oikein tulee. Hiukset nopeasti muuten kuivuu. Joo, mä katsoin äsken, että ne on ihan märät vielä. Nyt ne on melkein kuiva. Täällä on siis ihan sairaan lämmin. Sitä ei oikeesti taivu kuin lämmin täällä. Ei se, että kun sä menet saunaan ja vedät sisään happea. Joo. Ja sit tää on tämmönen nihkeä ilma myös vähän semmonen. Tää voimme ravintolaan. Tää on siis tämmönen lisää susia. Sitten jotain kanaa ja riisiä tollaista juttua. Nyt tosti on hyvää. Sanottiin, että älkää tulko ravintoloihin, missä on paljon ihmisiä ja täällä ei ole paljon ihmisiä. Täällä oli ihmisiä. Täällä oli sentään ihminen. Oli hyvät arvostelut niin Googlessa, joten... Katsotaan, kun hienot pepsimaksit me saatiin. Ilarin eka ruoka tuli. Näyttää aika hyvältä. Tuolla on myös keittoa tuollaista. Tää on kaikkialla aina. Syömässä käyty ja katsottiin siis noita arvostelut, niin sit sanottiin, että toi on niinku tosi kallis ravintola. Me oltiin silleen, että no mennään nyt sinne, että se on niinku silleen luotettava. Mut se maksaa joku 6 euroa per naama. Et ei se nyt kovin kallis ollut mun mielestä. Nyt me tutustutaan kaupunkiin, kävelen täällä ja mennään etsimään jotain kauppaa. Siis me eksyttiin jonnekin ostoskadulle. Mut siis tää on ihan kivan näköinen. Katsotaan nyt mitä oikein tehdään, mutta ihan hauskaa. Siis me ei edes tiedetty, että meidän hotellin lähellä on tämmönen hauskan näköinen kuja.
taas käyt jostain normi autokadut sivuun. Sit sä löytät joku ihan uuden maailma. Ai jaa, me ei sitten ottaa tämmöstä. Hauskaa on se, että kaikki yrittää niinku myydä silleen koko ajan, kun tulee silleen, hei tule tänne. Pitää olla ihan silleen, ei nyt mitään. Olemme vain katsomassa asioita. Eksittiin jo kerran, lähdettiin palaamaan takaisin, koska meillä ei ole mitään hajua, missä me ollaan. Me ei todellakaan laittu, että tää on iso paikka, missä meidän hotelli on. Jotenkin ajateltiin, että tää oli joku tämmönen vähän kaukaisempi paikka, mutta tää on ihan iso mesta. Joten eksyttiin. Ai niin, vasemmanpuolinen liikenne, hei. Mutta ostettiin mangoa. Tuoretta mangoa, koska mango on ihan paras jäädelmä ikinä. Niin löytyy tällaista. Joten tätä ostettiin. Tultiin. No, mä oon taas hukas, missä me ollaan. No, meillä on 2 viikkoa aika etsiä takas hotellille. Ja. Siinä oli varmaan joku 5 äijää. Kaikki. Oikeesti täällä on ainakin 3 tyyppiä tällä matkalla jo niin kuin haimaalaista miestä selvästi kiinnostunut minusta. Et mä en tiedä mikä niin kuin heitä vetää puoleensa, koska lentokentälläkin kävi niin 2 kertaa. Saavuimme juuri ruokakauppaan. Tää on siis 7-Eleven. Tää on kyllä niin kuin aikamoisen muuskin paikkaa, mutta esimerkiksi Amerikassa. Tää kyllä näyttää ihan eriltä. Ja täällä on kaikki outoja tuotteita, mitä mä en ole ikinä nähnyt. Ihan hauskaa. Kato minkälaisia sipsejä täällä. Kaikki on tosi outoja. Sushin makusta. Tulimme juuri kaupasta. Menemme uudestaan suihkuun, koska olemme ihan hikisiä. Voimme nytten estellä, mitä ostimme 50€. 2 vesipulloa. Sprite Zero, Coca-Cola, tällaisia sipsejä ja tällaisia sipsejä. Ja nämä kaikki maksoi siis yhteensä noin 50€. Eikä ollut halvin kauppa, joten täällä on hieman halvempaa kuin Suomessa, koska ei saisi edes Spritea sillä hinnalla. Kello on siis paikallista aika 7:30 illalla ja Suomen aikaa kello on 3:30 päivällä. Ja mä oon ihan valmis mennä nukkuun. Tuliko valomerkki? Ja mä oon ihan valmis nukkuun, mutta ei voi vielä mennä nukkumaan. En jaksa nukkua 12 tuntia ja sitten mä herran aamu vielä. Joo, nyt loppuu turha paskajauhanta ja mennään asiaan. Mä ostettiin näitä sipsejä ja näitä sipsejä. Niin nyt me maistetaan näitä. No niin, nyt on Ilarikin saapunut. Tää on tosi hyvä tää kuvakulma ja silleen. Maistaa aika siitoksia, koska näin on niin erikoisia varmaan. Mä en oikeesti varmaan ikin maistanut siitoksia. Doritokset on parempi, mutta näinkin ihan hyvin. Joo. Ihan hauska jotenkin. Kivoin. Kiva koostus, kun tommonen ilmava. Sitten näitä vähän oudomman kuulosia, eli merilevän makuisia sipsejä. Noista mä olin 95 varmaan, mä en tykkää. Nää on haukkan makuisia muuten. Nää on hyviä. Mä oon just tämän okay, tää on täysin leis, mutta tää merilevä. Teitä ei nää on niin pahoja. Ei se merilevä ole niin voimakas. Nää saa joku 3,5-5. Nää saa joku 2,5-5. Siitäkin sit mä odotin enemmän makuun, joten molemmat 3,5-5. Selvä, heippa. Nyt on siis seuraava aamu ja nyt mennään testaamaan hotellin aamupala. Me ollaan siis ekat 4 yötä täällä hotellissa. Sitten vaihdetaan hotelliin. Mennään testaamaan, mitoin tää aamupala oikein on. Ja saatiin siis tällainen joku lappu. Ja sit tästä. Tai valitaan mitä syödään. Katsotaan miten se toimii. Ja siis tästä valitaan kai yksi joku juttu. Tästä valitaan yksi juoma. Niin se on niinku se aamupala. Tässä on nyt nää. Aamupalalta tultu. Ei mennyt nyt arvostelu ihan putkeen, koska en mä syödy tai juonut mitään. Niissä juomissa oli esim. Jääpaloi. Niin sit mä luin netistä, että niitä ei voi juoda tai sille, että voi tulla ruokamyrkytys. Mä nyt vähän maistoin. Niin Ilarin maisto niitä, niin se voi nyt kertoa kaikista MP. Mä tyydyn sit johonkin Starbucksiin, mistä mä tiedän, että siellä on hyvää. Avokadoleivät oli hyviä. Ne ei maistunut oikein miltä Niko ja avokado. Mä join sitä mun juomaa. Se oli aika makea. Se oli semmonen ihan ok, mutta ei mikäänkaan hyvä. Ne kanarapit. Ne oli yllättävän hyviä. Eli jos Ilarille nyt ei tuu mitään, niin ehkä sit joku päivä voidaan maistaa sieltä. Mut hei, tässä oli tää video. Kommentoi alas, mitä videoita haluaisit nähdä vielä tästä reissun ajalta. Jos katsot videon tänne asti, niin kommentoi alas. Juurikin näin. Juurikin näin! Mä tiedän, kaikki katso videon tänne asti. Laita vielä peukut pystyyn, tilaa mun kanava ja moikka! Nähdään taas ensi videon parissa.